Radio Suomi Pop. Keittiössä poppaa. Yhteistyössä Arja ja Myllyn paras. Keittiössä poppaa ja tällä kertaa poppaa puuroja. Ja Mattilan Milla on täällä vieraana. Tosi kiva, että sain tulla. Ja puuroa meinasit, että valmistetaan. No ihan nyt tälle ajateltiin, että aika tällaista terveellistä marraskuuta, että sitten pystyy tota joulukautta tässä viettämään ja syömään kaikkia herkkuja. Syödään välillä ihania puuroja. Ja vielä on vähän ehkä omenia jäljellä, jos ei ole, niin toki voi sitten, niitä saa varmasti kaupasta. Ja jos on itse vielä pistänyt syysomenia, niin niitä voidaan käyttää, porkkanoita muita. Niin me tehdään nyt ensin omena porkkana puuro. Ja sitä varten meillä on 0,5 litraa tuolla vettä kiehumassa. Ja sinne laitetaan nyt 2-3, jos on näitä omia pieniä omenoita, mitä löytyy mulla tästä. Niin 3 tämmöistä pikkusta omenaa, ehkä 1-2 isompaa. Ja sitten 1 porkkana, raastan sen tänne joukkoon. Mitä tuot Milla, mistä tykkäisit? 4 viljan, ehdottomasti. Ehdottomasti? Joo, kyllä. No sit mä oon jossain vaiheessa syönyt niin paljon kaurahiutaleita, että toisaalta tässä on nyt kyllä joku tämmönen riisijuttu, että mulle sinällään uutta, mutta 4 viljaa, niin mä luulen, että se olisi niinku mulle sopiva. Ja en ole kyllä koskaan laittanut porkkanaa puuroon. Että. No sepä se juttu tässä onkin jo. Kyllä nimenomaan, että saadaan vähän vaihtelua. Ja tässä oikeastaan toi riisi nimenomaan vähän pehmentää. Riisihän on hiutaleena tuossa kauran joukossa, jolloin se pehmentää. Mutta toki tässä 4 vilja hiutaleessa on tuttu turvallinen maku. Pari desiä laitetaan sieltä, avatko meillä vesi taitaa kiehua siellä. Niin laitetaan pari desiä näitä hiutaleita tänne joukkoon, noin. Siinä on se kauha, voi vaikka vähän sekoitella siitä, vaikka nämä kyllä tässä aika hyvin hiutaleet sekoittuu. Vielä sitten nämä sun pilkkomat omenat sinne kypsymään. Kas noin. Ja sitten porkkana raastetta. Syötkö sä aamulla puuroa Milla? En, mutta nyt mä ehkä tästä motivoidun, kun mä... Joo. Saan sulta hyvät ohjeet. Koska tästähän tulee siis tosi ruokasa oikein. Eli se saa nyt niinku kiehahtaa, pitääkö se pikkusen lisätä lämpöä, että se kiehahtaa. Ja sitten sen jälkeen pienellä lämmöllä ja tässä paketin päällä meillä lukee niin 5 minuuttia. Et suorastaan ei nyt niin kauheasti mene aikaa aamulla. Ei todella, se on niinku vaan tekosyy, ettei mukaan sitä 5 minuuttia olisi. Sitten hunajaa laittamalla vähän tähän niinku lopuksi nyt sitten mausteeksi. Mulla on kiinteitä hunajaa, mutta sehän toki sulaa sinne kuuman puuron joukkoon. Kaneli sopii mielestäni hyvin tonne omenan ja porkkanan kanssa. Ja pikku tiraus suolaa. Meillä on täällä toinen aivan ihana, myös tämmönen vähän pidempään haudutettava puuro keiteltynä täällä valmiiksi. Jossa mulla on nyt sitten on ohrasuurimoita. Oikeastaan tämmöistä puuroriisi plus ohraa. Tästähän voisi sitten tehdä vaikka joulupuuroa joulun aikaan. Tässä on tehty nyt omenoiden kanssa myöskin tämä puuro. Ja sitten täällä on ollut kanelitankoja. Tämä hirveä mötikkä täällä on kanelitankoja. Se nyt otetaan pois sitten ennen kuin täällä lähdetään tarjoilemaan. Ja tästä myös tulee tämä ihana aito kanelinen maku tähän puuroon. Näyttää hyvälle. Tästäpäs maistellaan nyt tätä omena-ohrariisipuuroa. Tarvitko ehkä lusikan? Voisi olla helpompi, voin mä tämän nuollakin täältä, mutta tätä ehkä voi olla näin helpompi. Kyllä vaan. Eli siinä on riisiä ja ohraa ja se riisi siinä tässäkin tapauksessa vähän pehmentää sitä ohran makua. Ja ohra on toki se kotimainen tässä ihana, niin kuin, että pelkästään ohrastakin voi tehdä yhtä lailla. Aika ihana ruoka saa. Ja omena tekee tähän hyvän säväyksen. Tässä voi myös sitä hunajaa käyttää enemmän vielä makeutuksena, jos tuntuu, että tässä on aika vähän makeutusainetta, mutta toki sitten tässä on terveellisempi, kun ei liikaa sitä makeutta ole.